Heippa taas kaikille ja tervetuloa Brion matkaan. Lähdetäänpä sitten katsomaan, mitä kaupungissa tapahtuu. Tänään on jännittävä päivä. Niinkö? Mitäs tänään tapahtuu? Me kuule saamme ihan uuden junan. Pikajunan. Vai sellaista? Se tulee olemaan kaikkein nopein junamme. Se suhahtaa hetkessä radan läpi. Vai niin? Se olisi mukava nähdä. Hei! Portit sulkeutuvat. Mitä kummaa? Juu, se on varmaan se uusi pikajuna. Se on tulossa. Sehän se. Olipa se nopea. Minähän sanoin. Hei, näitkö tuon? Tottahan toki. Kohta pääsen ajamaan sillä. Wow! Samaan aikaan vähän matkan päässä. Tästä se on varmaan kätevä ottaa. Kohta saadaan mansikki heinää. Taidan ajaa vähän lähemmäs. Hei, tuoltahan se tulee. Petri otti heinät. Työmies Timo puolestaan lähti juna-asemalle. Nyt kun päivän työtkin oli tehty. Toisella puolella kaupunki oli uusi tulokas. Nimittäin hevonen nimeltään Ruut. Viimeinkin ollaan melkein perillä. Kohta näet kaverisi. Samaan aikaan juna-asemalla. No niin, tämä on valmis. Radan pitäisi olla kunnossa uutta pikajunaa varten. Ja se onnistui parhaiten hiomalla vanha rata. Niin, kaupunkiin oli tullut uusi kilpahevonen Ruut. Ja hänen omistajansa Nea. Hei, oletko sinä tulossa Brion kaupunkiin? Olenhan minä. Odota vähän. Selvähän se. Tuolta on tulossa hiomavaunu. Nea ja Ruut jäivät odottamaan vuoroaan. Terve, kohta pääsette. Petri ajoi hiomavaunun varikolle. No niin, Ruut, kohta on meidän vuoro. No niin, te voitte sitten ylittää radan. Hienoa. Minä avaan portit. Radan toisella puolella. Ai, sinä hioit jo sen radan. Mahtavaa, kohtahan minä pääsen sitten liikkeelle. No niin, portit ovat nyt auki. No niin, Ruut, rohkeasti vaan. No, älä jännitä mitään, minä menen ensin, tule perässä. Mutta Ruut ei suostunut liikkumaan. Alkujännityksen jälkeen se kuitenkin lähti liikkeelle. Meillä on hieman kiire. Katsos, kun junien pitää pysyä aikataulussaan. Selvähän se, Ruut, tule äkkiä. Ei, mihin sinä menet? Voi ei, sen kavio on jäänyt kiinni. Niinkö, eikö se lähde pois? En tiedä, se on radan välissä. Voi sentään, meidän on saatava se äkkiä. Niin, sillä oli todella kiire, sillä juna-asemalla suunniteltiin jotain. Nimittäin pikajunan koeajoa. Ehtisivätkö he saada Ruutin vapaaksi? Kuinka tarinassa käy? Se selviää seuraavalla videolla. Kiitos kun katsoit videoni. Nähdään seuraavassa jaksossa. Moikka!